mitään karjaa täällä ei ole tietääkseni ollut, että tämä oli tällainen kartano, joka edusti sitä tyyppiä, joka tuli muodikkaaksi 1800-luvun jälkipuoliskolla, kun varakkaat kauppiaat ja säätyläiset Helsingissä ostivat tällaisia pienempiä tiloja, joissa juuri oli puutarha ja sitten muodostivat tavallaan kesähuviloita, eivätkä ole kartanoita siinä vanhassa herraskartanon mielessä, kuten esimerkiksi Espoon kartano ja muita. Tämähän kehitys oli alkanut jo 1700-luvulla Viaporin rakennuttamisen mieltä, jolloin upseerit hankkivat tällaisia rustholleja, siis ratsutiloja, josta he tekivät pieniä kartanoita. Almeja on yksi sellainen, Mäkkylä toinen. Kilo sen sijaan on vanha värssikartano, vanha aateliskartano aika. Että tämä edustaa tällaista samanlaista tyyppiä kuin Munkkiniemi esimerkiksi tai Lauttasaari, mutta niitä ryhdyttiin kutsumaan kartanoiksi Gård, koska se kuulosti niin hienolta. Elvi Gård sanottiin tästä silloin omistajan aikana. Että se on tämä. Sitten tässä oli muita rakennuksia. Siitä on kivijalka jäljellä, aivan tässä pohjoispuolella. Hiukan tuonnemmaksi on kivijalka, jossa on ollut tyttärien neitien leikkimökki. Semmoinen valkoinen suorakaitemmuotoinen talo, empire-tyylinen, jos niin voidaan sanoa. Siellä kummitteli lapsuudessa siinä leikkimökissä. Ja sitten tässä oli sauna tuolla alhaalla pellonlaidassa. Se on vielä ollut niittynä ainakin tuo aukeama tuolla. Ja sitten oli puutarhurin kasvihuoneita täällä ja kasvipenkkejä oli täällä. Puutarhaa annettiin jo 20-luvulla ikään kuin vuokralle puutarhurille, joka hoiti sitä ja maksoi sitten aina vuokransa niin tuotteilla tänne keittiöön. Tämä oli alun perin silloin, kun Emil Stadler osti tämän 1896, tässä oli 183 hehtaaria, eli tämä oli pieni. Ja viljeltyä oli noin 50 hehtaaria, lähinnä nämä pellot tässä ja sitten tällä puolella. Että mikään suuri tila se ei ollut. Ja sitten hänen leskensä sitten Elvira Stadler möi tästä 20-luvulla suurimman osan pois, noin 160 hehtaaria, että tässä oli jäljellä sitten vähän yli 20 hehtaaria tämä viimeisen asukkaan neiti Liise Stadlerin aikana. Tästä myytiin aina, koska tässähän ei ollut mitään muita tuloja, ja kerron siitä tästä tämän perheen kohtalosta tuolla sisällä. Mutta mainitsen kuitenkin, että tästä Stadlerin suvusta sehän on hyvin merkillinen ja tietyllä tavalla hyvin kiehtova suku siksi, että sen alkuperä ei ole ulkomaalainen, vaan se on puhtaasti suomalainen, suomenkielinen suku, jonka juuret ovat Turussa. Ja varhainen tunnettu kantaisä oli Turun kuninkaallisen akatemian kaunopuheisuuden professori Ericus Johannes Justander, joka on siinäkin mielessä merkittävä, että hän kirjoitti näitä ylistysrunoja aatelistolle suomen kielellä. Ja viljeli siinä sellaista vanhaa runomittaa. Kuitenkin hän oli palkaton professori. Ja kun hän sitten valitti siitä, niin hänelle annettiin Mynämäen seurakunta tällaiseksi niin kuin sanottiin, prebendeksi, siis hän sai palkkansa sen seurakunnan antimista ja hänestä tuli sitten myöhemmin Mynämäen seurakunnan rovasti. Hänen alkuperänsä emme tiedä, mutta arvellaan, että hän olisi ollut säätyläistä sukua, mutta ilmeisesti kasvatti poika Tavast-suvun kodissa. Ja hänen poikansa ja pojanpoikansa ja pojanpojan poikansa, heistä tuli kaikista tuli pappeja. Pojan poika kai se oli Lempäälän kirkkoherra
ja kuten hänen poikansakin. Mutta sitten siirryttiin sotilaalliseen uraan. Viapori veti, että Henrik Johan Kustander oli sitten majurina ensin Viaporissa, ja hän osallistui Kustaa kolmannen vallankumouksen 1772, ja kuningas myönsi hänelle, kuten eräille muille suomalaisille upseereille, aatelisarvoa, Standersköld. Ja tästä vaakunasta tulen kertomaan tuossa hallissa, jossa se on takan koriskeena.